Terve! Minä olen Tuukka Junttila. Tällä videolla minä haluaisin esitellä tämän Tikka T1X pienoiskiväärin lukon mekaanisia ratkaisuja. Joo, tosiaan otetaan tuo Tikan lukko palasiksi tässä videolla, niin tähän tarvitaan tavallinen vasara. Sitten mulla on tämmönen ruimeisseli, jota mä käytän kans lyömiseen, mutta se on kumia, niin se ei naarmuta. Ja sitten mulla on tässä 2 tuurnaa. Käytetään tätä varmaan 2 millin tuurnaa, mutta myös 3 millin tuurnaa on oikein hyvä. Ja sitten mulla on tämmönen itse tehty 3D-printattu palikka, jolla autetaan purkamisprosessia. Mutta joo, otanpa tästä nyt tikka tähän. Tikassahan on täällä tietenkin tämä lukon vapautussalpa tuossa. Niin otetaan lukko auki, taakse, painetaan vapaussalpaa ja ulos. Ja tässä on eka ihan mielenkiintoinen juttu huomata tässä Tikan lukkorungossa on se, että tuosta on valo, niin täällä takapuolella, mihin tuo lukon varsi tai kahva lukittuu, niin tuo on hieman kaareva tuo pinta. Tuossa saattaa nähdä. Ja ideana on se, että silloin kun tämä lukko tulee täältä, niin se liikkuu hieman eteenpäin samalla, kun se menee kiinni. Näkisiköhän tosta. Ja sitten tuolla toisella puolella taas tämä on vähän kaareva tuohon toiseen suuntaan. Eli silloin kun lukko aukeaa, niin se automaattisesti tulee taaksepäin tuon pikkusen. Ja tämä ideana on, että tällä autetaan panosta menemään ensinnäkin sisään pesään paljon helpommin ja sitten tulemaan ulos pesästä helpommin. Joo, katsotaanpa tätä lukkoa vähän lähempää. Tässä näkee, että nyt tämä on tämä iskuri. Tässä on iskuripinta. Aseessa painat liipasin, niin tuosta lähtee salpa edestä. Noin. Ja sitten tämä syöksyy eteenpäin ja työntää nallipiikin ulos tuolta. Joo. No nyt kun puretaan tämän, niin otetaanpa ekana tästä vireys poissa. Eli näette tämän loven tässä. Niin, vireys puretaan näin. Käännetään noin. Nyt se on vireys on purettu. Eli nyt on kaikki on löysällä. Joo, tosiaan. Eli ensimmäinen mikä puretaan, niin täällä takana on tämmönen tappi, joka menee läpi. Ja se pitää tuo iskuri jousen paikallaan. Käytän tätä mun työkalua tässä tuohon. Tää on vähän tämmönen 3 käden prosessi, mutta kumminkin tuolla on tuo tappi, niin laitetaan siihen tuo tuurna. Sitten mä löin vasaralla tuon. Noin. Ja näkyykin tuossa tämmönen tappi sieltä tuli ulos ja tämä on, jos katsotaan tuossa työntömitalla, niin tämä on 3 milliä, hieman alle 3 milliä, eli löysä, ei niin tiukka tappi, eli tommonen, että lähtee ulos vielä. Pittuus näyttäisi olevan, ei ole mikään tasamitta, mutta on tuo 17,2 tai 3. Joo. Ja nyt tässä kohtaa saa olla varovainen. Meillä on vielä tuo tuurna tuolla sisällä, se pitää jousta paikallaan. Ja sitten kun otetaan tuo jousi irti, niin silloin saattaa lähteä tuo peräpää tuosta lentoon, niin voidaan tehdä vaikka tämmönen temppu, että tässä on tämmönen paikka tälle lukon käreelle.
Niin laitetaan tonne ja pidetään tosta kiinni. Ja samalla otetaan tää ulos. Noin. Ja sitten annetaan tulla ylös. Ja nyt tulee auki. Siellä näkyy jousi. Tässä on jousen ohjuri. Ja samalla vireyden ilmaisin. Eli se menee tonne sisälle. Ja silloin kun on ase viritettynä, niin tuo hieman tulee ulos tuolta peräpäästä. Ja sillä näkee, että ase on vireessä. Ihan siisti osa tommonen. Mä oon kuullut, että nämä on aika heikkoja. Tuohon osassa olla varovainen, jos tämä menee purkamaan, että ei napsauta poikki. Joo. Ja tämä on vaan muovia. Näyttäisi olevan, ainakin tuntuu kätteen tämmöiseltä vähän karheelta, niin mä oletan, että tää on ruiskuvalettua. Olisikohan tää ruiskuvalettua lasikuitun vahvisteista muovia. Ihan tavallinen tämmönen muoviosa. Joo. Sitten tää lukko. Tää tulee jousi ekana ulos. Tää on tosi vahva jousi. Sitten tulee tämmönen. Tää on vähän, mä en tiedä kutsuisiko tätä iskuriksi, kun tässä ei ole nallipiikkiä paikallaan. Tää on enemmänkin semmonen lineaarivasara. Mutta kumminkin se tulee ulos. Siellä on reikä tuolla jouselle. Sitten tää on aika mielenkiintoinen osa. Mä en ole ihan täysin varma, että millä metodilla tää on valmistettu. Koska tuossa pinnassa tässä näkyy hyvin, että siinä on vähän tommonen huokonen pinta. Ja sitten tähän on tehty koneistuksia. Esimerkiksi tämä pinta tässä on koneistettu. Tuon laukaisumekanismin kohtauspinta, se on koneistettu. Ja näyttäisi tuo otsapintakin olevan tuolla koneistettu. Olisikohan tää tehty jollakin pulverimetalliprosessilla tämmönen osa. Ei oo niinku umpiteräksestä koneistettu, vaan ehkä jollain pulverimetallimetodilla tehty. Ja sitten viimeistelykoneisteltu. Tuo jousi menee tonne sisälle. Joo. Ja sitten tulee tää lukon tää salpa. Tää on erillinen osa näin. Ja tuo lukko vaan tommosena tuubina. Tämä on ihan tämmönen ontto vaan. Tai tämmönen tossa päällä. Ja tämä on varmaan koneistettu ihan yhdestä osasta. Ja tässä näkyy, että tuo eri osa tää kampi itsessään tietenkin. Se on tuolla sisällä näkyy, jos nyt näkyy. Joo, siellä näkyy tommonen ruuvi. Elikkä se on ruuvi sisällä, kierteet tässä osiossa ja ne on silleesti yhdistetty. Ja tässä on nyt vaan tää on yksi osa, yksi kappale. Aika sorvattu muoto valmistettavuuden kannalta. Ja silloin kun tämä laitetaan tänne sisälle, niin nähdään aika hyvin kun tulee tuo nallipiikki tuolta ulos. Joo. Otetaanpa tonne sisälle. Tonne näkee ihan kivasti tonne sisälle täältä takapäästä. Elikkä siellä näkyy fokusta. Siellä näkyy tommonen poikkitappi ja sitten siellä on tuo nallipiikki. Vähän hankalaa ehkä nähdä tästä, mutta jospa se näkyisi. No joo, eli tuo nallipiikki on tuon poikkitapin niinku takapuolella. Se pitää mielessä. Ja poikkitappihan on näkyy tässä ulkopuolella. Joo, ja sitten tuossa on tuo ulosvetäjän kynsi. Ja ulosvetäjän kynsi on se on hyvin klassinen miten tuo on tehty. Eli sillä on oma tappinsa tuossa. Menee ihan läpi ja sitten tänne ylös.
Ja sitten tuossa on tuo pyöreä kohta. Tuossa näette tuon koneistettu pyöreä reikä, niin siellä on jousi, joka sitten ajaa tätä ulosvetäjän kynttä. Ja tää on aika löysäkin, että ei nyt mitenkään yllättävän löysä, että mutta joo, tämmönen, että tätä voi sormellakin siirtää. Mutta joo, katsotaanpa seuraavaksi, miten me saadaan tuo tappi tuosta ulos. Noin, mulla on tossa tuo reikä, niin mä yritän saada sen tuohon kohilleen sitten. Joo, olisikohan se siinä. Noin. Joo, alkoi tulemaan jo ulos. Mä oon tämän ennenkin purkanut, tää oli ekalla kerralla tosi tiukka. Nyt tulee paljon kivemmin ulos. Joo. Ja tossa näkeekin tänne sisällä, että ei tarvitse kokonaan ottaa ulos. Se nyt fokusaa siihen. Tuo riittää, kun tuo on tollaisesti. Joo, nyt näkyy. Se on vähän sen pois tieltä vaan tuossa. Ja sieltä tulee ulos sitten. Noin. Ja siinä on meidän nallipiikki. Nallipiikki on, sillä on tuo palautusjousi, pieni jousi. Ja se on tämmönen vähän kartiomainen tältä käreestä. Ei mitään kovin kummosta. Tavallaan. Joo. Semmonen on tikan lukko. Katsotaanpa seuraavaksi, että miten tämän saa takaisin kasaan. Joo, aloitetaanpa tästä nallipiikistä. Ja tosiaan tässä nallipiikissä, niin tässä on semmonen jekku, että kun tuossa on tuo palautusjousi, niin silloin kun sä oot laittanut tuota tappia takaisin sisään, niin sun pitää samalla puristaa tuo palautusjousi kasaan, että se tuo tappi menee. Koska jos me nyt yritettäisiin alkaa tätä ihan tämmösen nää vaan painamaan tuota sisään hakkaamaan vasaralla, niin siellä menee nallipiikki vinnoa ja saattaa mennä rikkikin. Niin tässä nyt on tosi oleellinen, että tässä vaiheessa painetaan tuo vähän tuohon tielle. Niin saadaan tuo nallipiikki pois tieltä tollaisesti. Nyt se tulee ulos tuolta käreestä ja me tiedetään, että se on niin syvällä siellä. Ja nyt me voidaan alkaa vähän sen taputteleen tuota. Kun mä vien tuota noin. Mä nyt hakkaan tää tällä. Katsotaanpa lähtisikö menemään tällä, niin ei tarvitse tehdä jälkeä tällä isolla vasaralla. Varmasti jos täällä on joku messinkin vasara kotona, niin semmonen on aika hyvä. Joo, se ei kyllä tuolla lähde liikkumaan. No katsotaanpa vähän sen. Hankala asento. Joo, mutta sehän menikin jo nätisti ja se on melkein jo pohjassa. Tässä vaiheessa on tosi tärkeää katsoa, että se nallipiikki vielä toimii. Eli koko ajan pitää vilkastaa se, että vaan nallipiikki vielä toimii. Kyllähän se toimii. Ja katsotaan, niin nähdään tuolla sisälläkin, että se ei ihan vielä ole pohjassa asti, mutta se on jo niinku puoliksi asennettuna tuolla. Mä saatan laittaa tämän ihan vaan tälleesti näin tätä vasten, että tuo tappi osuu tuohon tasaiseen kohtaan ja katsotaanpa lähtisikö se silleen sitten liikkumaan. Noin.
Tarkistetaan, että toimiihan. Toimii. Varmaan loppuun lyön tuon. Tällä vaikka. Joo, ja tämähän pitää saada sitten ihan tuohon tasalle, pinnan tasalle, että ase toimii. Meneekö? Tällaista. Joo, ja nyt ollaan silleesti, että tuo ei tunnu sormessa, eikä toisellakaan puolella. Sitten vielä viimeiseksi tarkistetaan, että toimii. Ja kyllähän se toimii. Sieltä tulee ulos tuolta. Joo. Nyt tulee tämän lukon kassaamisen hankalin vaihe. Katsotaanpa miten se onnistuu. Tämä on tuossa kahva ekana. Sitten laitetaan iskuri. Se menee sinne ja toimii. Sitten voidaan laittaa jousi. Sitten tämä voi laittaa tuonne siellä varovasti tämän kanssa, ettei mene rikki. On oikein näkyy tuo punainen tuossa. Sitten voi ottaa lukko. Nyt pitää laittaa tuo punainen tonne jousen sisälle. Sinnehän se meni. Tässä vaiheessa mä tykkään laittaa hanskat kätteen, että saa vähän paremman otteen tästä osasta lukosta. Koska tässä pitää puristaa aika kovaa. Ja mä käytän tätä mun lokkia tässä jalustaa puristamiseen ja mä vaan puristan tuonne alas asti ja sitten painan tän tuurnan tosta reiästä takana läpi. Missä se reikä on tuo? Se on vähän helpompi, jos laittaa tuon pienemmän tuurnan ekana. Siinä on 2 millin tuurna. Se on minun mielestä menee tuo menee paljon natiimin tonne. Nyt siellä on 2 millin tuurna, niin laitaanpa tää 3 millin tuurna seuraavaksi. No. Ai että kun on hankala muotoinen tämä. Noin, nyt meillä on 3 millin tuurna siellä. Katsotaanpa saataisiko me nyt taputeltua tuo tappi tänne sisällä. Tämä onkin hankala homma. Otan tuo vähän se ulos, että jos on joku paikka missä aloitella tuota tappia. Pikkusen, että on paikka tälle tapille tuossa noin. Katsotaanpa menisikö se näin päin, jos mä laitan tuon pystyyn. Mä koputtelen tällä ruimessa. Lähteekö se menemään? Pitäisikö mun nyt koputella täältä puolelta?
Nyt ollaan puolivälissä jo. Tuonne kannattaa vilkaista tonne sisällä, että jos sillä näkyy, että tuo tappi on mennyt tuosta punaisesta muovista läpi, niin se on hyvä. Joo. Joo, mehän saadaan tuo kun laittaa tuohon. Nyt voidaankin tuohon vähän tapata. No. Joo. Nyt se on hyvä. Sitten seuraavaksi pitää virittää iskuri. Se hoituu helposti, kun laittaa hanskat kätteen. Ja tässä ei sitten kannata ylitteen vettää tätä. Tätä kannattaa vaan... No, nyt se on hyvä. Sen ei tarvitse tuon kummemmin mennä. Ei kannata työntää ylitteen. Koska se osuu tähän... Se stoppaa tähän muoviossaan, niin se voi mennä muovi ehkä rikkikin. Rikkikin, jos sitä liikaa vääntelee. Mutta joo, sitten laitetaan tikkaa takaisin ja katsotaanpa toimiko tuo virite ilmasi. Joo. Varmistin toimii. Jes. Se oli siinä. Kiitoksia vaan kaikille.